Hello, hello! Siitä lähtee, mutta heti alkuun pari kaupallista huomautusta. Ensinnäkin Nextory e- ja äänikirjapalvelua. Koodilla Ivan 45 päivää ilmaiseksi, se kannattaa hyödyntää. Ja toinen asia, sananvapautta perkele T-paidat, eli vapausvoimaa ympärilleen pursuavat ja ilkeämieliset, ahtaasti ajattelevat DDR-läiset joutuvat pakenemaan niiden ihmisten läheisyydestä, jotka pitävät tätä sananvapautta perkele T-paitaa. Ja niitä hintaa 14,90, varasto tyhjäksi, ilmainen toimitus Suomeen. Mutta sitten tänne. Meillä on vihdoinkin uusia naamoja täällä. Te aina samat jätkät istut täällä keskenään viisastelemassa. Seida Sohrabi, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas. Tervetuloa. Kiitos paljon. Olet myöskin, milloin meillä on ollut viimeksi täällä Sami nainen niin, vieraana? Niin, oletettuja on ollut Tere joskus vihjailla. Aivan niin, Tere, totta. meillä on siis aika, sanotaan, toksista ollut tämä ilmapiiri täällä tähän saakka. Mutta ennen kuin mennään viisasteluihin, niin ajattelin, Seida, että otetaan sun, en mä tiedä miten hyvin yleisö tuntee, jos ehkä ne tuntee, mutta kysyn sitä huolimatta, että joo, mitkä on sun, niin kun sä oot ehdolla, niin mitä sä haluat muuttaa Suomessa? Joo, tosiaan Helsingissä on ehdolla ja yksi mulle tärkeä asia on maahanmuutto ja ehkä nimenomaan humanitaarinen maahanmuutto ja kotouttamiseen liittyvät kysymykset. Eli mä näen kehitystä siihen suuntaan, että meille syntyy rinnakkaisyhteiskuntia ja meillä mennään siihen suuntaan, missä ollaan nyt tällä hetkellä Ruotsissa. Matka on sinne kyllä, mutta nyt täytyy tehdä toimia, järkeviä toimia, jotta nuoret ei syrjäytyisi, jotta maahanmuuttajat pääsisivät työhön kiinni, opiskeluun kiinni. Suomen kielen taitoa tarvitaan. Ja sitten totta kai siinä on myös se työperäinen maahanmuutto siinä mukana. Sitten myöskin. Mutta onko sulla siis, oletko vähän perussuomalainen siinä mielessä, että humanitaarinen maahanmuutto pois? Vai mikä se ajatus on? Mä oon sitä mieltä, että kyllä sitä täytyy rajoittaa ja rajata järkevään suuntaan. Mutta enemmän kuin sitä rajoittamista, niin meidän pitää saada ihmiset työhön ja opiskeluun kiinni. Mm. Ja meidän pitää saada nämä, erityisesti lapsista mä oon kaikkein huolissani, koska meillä on esimerkiksi lapsia Helsingissäkin, jotka aloittaa peruskoulun. Ja ne on syntyneitä, Suomessa syntyneitä maahanmuuttajataustaisia lapsia, ja ne ei osaa hyvin suomea. Niin. Ja meillä on koulu, jossa on 60-70-80% maahanmuuttajataustaisia. Ja siellä on sitten tietynlainen kulttuuri, tietynlainen uskomus, uskonto, ja tämä kaikki vaikuttaa kielteisesti lasten elämään ja tulevaisuuteen. Tämä on mun yksi keskeisiä, mutta myöskin mä huomaan ihan meidän, jos me otetaan toinen aihe, niin peruspalvelut on sellainen, mikä mua huolestuttaa. Eli onko meillä hoitajia, onko meillä hyviä opettajia, onko meillä hyviä kouluja, saako lapset semmoista koulutusta, semmoista taitoa elämään, mitä ne tarvii. Niin peruspalveluista huolehtiminen on toinen, sellainen tärkeä. Sen verran mä sanon vielä yleisölle, kun viisasteluklubi, jossa siis olet nyt vieraana, tämä tulee kaksi kertaa viikossa, paitsi tällä viikolla poikkeuksellisesti, koska itse lähden hiihtolomalle. Mutta siis sähän oot kurdi, eikö niin alun perin? Kyllä, kurditaustainen. Kurditaustainen, joo. Ja tämähän on siis, mähän on myös maahanmuuttaja. Joo. Ihan tosi. Kyllä, niin mä oon siis vähemmistössä tässä. Joo, miltä tuntuu? Ei siis. Onks kaikki? Teillä on väistämisvelvollisuus. Sä oot maassa olija. Mutta tämähän on siis, että maahanmuuttajat suhtautuu usein maahanmuuttoon huomattavasti, mitä mä sanoisin, järkevämmin ja suorasukaisemmin kuin suomalaiset. Yrittää koko ajan luikerilla, ettei vaan tulisi nyt sanottua mitään, joka voidaan tulkita vähänkin rasistiseksi. Kyllä. Ja sitten päätyy tällaisiin aivan absurdeihin tilanteisiin, missä ne ei sano itsestään selviä asioita ääneen. Juuri näin. Niin me tavallaan, mäkin saan vähän sitä vapautusta, aika vähän kyllä, mutta siis vähän pelkästään varmaan sen takia, että mulla on iso nenä ja sitten mä oon syntynyt Italiassa. Joo. Siinä sä oot ihan oikeassa, mutta sitten mitä enemmän tämä jatkuu, niin kyllä sieltä löydetään sellaisia leimakirveitä kyllä, kun vaan etsitään. Ja kyllä muakin on haukuttu rasistiksi ja äärioikeistolaisiin naisten vihaajaksi, mutta mä toisaalta se antaa mulle voimaa ja mä teen tilaa myös näille miehille ja kantasuomalaisille. Tulkaa nyt sinne järkikeskusteluun, niin älkää pelää. Niin. Täällä vähemmistökulmassa. Mä vaan niin katon teidän voke-privilitsiä tässä. Näin se menee. Okei, no niin hyvä, mutta tämä tuli nyt selvitettyä, niin se siitä. Mennäänkö tämän viikon viisasteluihin? Mm. Ja meillä on täällä aiheina, siis mun mielestä meillä oli kolme aihetta, mutta mulla lukee täällä vain jostain syystä kaksi. Mutta ensimmäinen on Mika Lintilän kaapattu WhatsApp-tili. Ja sitten toisena on pojat ei menesty koulussa, mikä osuu sun itse asiassa tähän poliittiseen agendaan.
Mikä se kolmas oli? Ufoja mietitty. Ai niin, ufot. Joo, Mulder and Scully. Lautasta this taivaalla. This could be a case for Mulder and Scully. Ai, tämä, päästiin karaoke-corneriin. Eli se oli toi, niin sä ryntäsit karaoke-corneriin ennen sananvapauskorneria. Mutta oliko se, tota, tämä oli siis X-Filesista? X-Filesista Mulder and Scully. Tämä tutki niin kuin Ysäri-sarjassa varsin suosittu. Onko se tämä se punapää nainen? Joo, ja joo, sit siinä on se, ne on aika sama ikäisiä, semmoisia ehkä plus 30. Joo, ja sitten päätti parisuhteeseen siinä. Ah, joo. Päätykö ne lopulta parisuhteeseen? Joo, kyllä, kyllä. Tässä on rikottu. Tiedättekö te, siis, tiedättekö te TV-sarjojen kultainen sääntö on URST? Se on lyhenne sanoista Unresolved Sexual Tension. Ja se tarkoittaa sitä, että päähenkilönä, kaksi päähenkilöä, se on mies ja nainen, ja katsojat tietää, että noi kuuluu toisille, niin ne pitää saada toisensa, mutta ne ikinä saa. Voi ne olla ikinä muitakin saa. Sukupuolia Iivan. Niin, se on totta, onhan sitä miestä täällä taas länkyttää näitä menneen talven lumia. Mutta siis, tämähän toteutui, jos te muistatte toi, mikä se on se kaksi poliisia, siis konnankoukkuja kahdelle. Nein, sitten, sitten oli tota, esimerkiksi Frasierissa on Frasier ja Daphne. Niiden kuuluu saada toisensa, mutta ei ne saa. Joo. Oliko se Daphne? Niin, joo. Ja mut mikä se sarja on, missä on tota, siis päänäyttelijänä on, tai siis päähahmona on homoseksuaali, ja sitten sillä on semmoinen kaveri siinä, ja siis joka on siis nainen. Ja ne on tosi hyvin tulee toimeen, ja siinä on myös siinä tavallaan niin kuin sijaisnäyttelijänä, tai siis tämmöisenä ei-pääroolissa, semmoinen selkeästi sivuosassa. Homo, niin. Joo, sivuosassa niin kuin selkeästi homoseksuaali. Ja sitten tämän heteron ja tämän homoseksuaalin niin kuin välillä on tämmöistä niin kuin tensionia. Mä en muista, mikä sen sarjan, siis se on tämmöinen komedia. Nykypäivänä tämä täyttää kaikkien sarjan Niin, onko tämä sitten niinku biseksuaali ehkä tämä päänäyttelijä? Siis, mutta mä en huomaa niiden välillä tämmöisessä. Mä aina odotan, että tuleeko sieltä joku suukko tai joku kosketus, mutta ei. Joo, no mutta tämä URST on siis, että se pitää rakentaa päähenkilöiden välillä, mutta sitä ei saa rikkoa. Se on se pointti, että katsojien pitää aina, että no miksei ne nyt tajua, ne kuuluu toisillensa, mutta niitä ei saa saattaa yhteen. Koska jos niin tehdään, niin etä kukaan niin, sanaa katsoa. Ja se pitää lopettaa se sarja siihen. Kyllä. Näin käy. Joo. No niin, mutta siis, okei, mennäänkö tähän Mika Lintilän? Afrikassa kaupattu. Miettikää nyt, miten voi päätyä tollaiseen tilanteeseen, että sä päädyt selittämään lähettämääsi meemiä. Niin. Sillä tavalla, että afrikkalaiset kyberrikolliset kenties kaappas mun puhelimeen. Ja me lähetti tämän yhden meemin, mutta sitten 3 tunnin kuluttua tuli ilmeisesti omatunto alkoi kolkuttaa tai jotain, niin ne heti sen jälkeen luovutti sen. Onko se niin? Mun mielestä oli jotenkin niin, että 3 tuntia sen jälkeen, niin hän oli laittanut WhatsAppissa viestin, että mun puhelin oli kaapattu. Niin, siinä oli joku ristiriita tässä oli. Eli, niin kuin, siis meillä oli jokinlainen Kepun läppäryhmä, jossa sitten Mikko Kärnä, kaikkien niin suosikki, niin laittaa semmoisen pienen vastapallon, että onko toi niin ministerin arvovallalle sopiva meemi. Ja tästä muuten sä taidat olla Vaasasta. Niin tämä meemihan on kiinnostava. Siinä on Demarien... mikä se on se URS, mikä tämä oli sun teoria? Niin URST. Niin, niin Demorellahan on tosi mielenkiintoinen tämä sexual tension, niin siinä tässä meemissä hän on, oli pääministeri Sanna Marin ja sitten toi Olavi Uusivirta, ja jossa oli varmaan tätä URST. ja sitten oli Matias Mäkynen ja sitten tämä vaasalaista yökerrosta bongattu 20-vuotias nainen, jota ei kyllä ikinä ei tiedetä minkä näköinen, mutta sä oot ilmeisesti käynyt tässä vaasalaisessa yökerrossa. Kyllä, kyllä, varsinkin nuorempana kävin useasti. Oliko se oli... tämmöinen 12 vuotta ikäeroa sopiva pariutumiseen vai miten tämä niin menee? Niin, no en ole ainakaan itse kokeillut sitä, mutta jokainen tyylillään, mutta se on tosiaan tuttu paikka ja sehän oli siis tämä meemi on mielestäni itse asiassa ihan oikeasti hauska, koska siinä on, että vieraissa käyminen kulukorvauksiin. Ja kun me tiedetään, että meillä on tuolla kansanedustajana ollut sellaisia, jotka on niin kuin kulukorvauksiin laittanut äitinsä matkat ja omat matkat ja turvallisuudella sitä perustellut ja kiireellä ja 200 metriäkin tiedätkö on kulukorvauksiin, niin kyllä siinä on niin kuin semmoisia, nyt kun vaalit tulee, niin ehkä nämäkin saattaa, mun mielestä meemeissä on hyvä juttu se, niin kuin poliittisissa meemeissä, että se saattaa ehkä saada ihmiset kiinnostumaan politiikasta. Joo. Joo, ihmiset on eroja. Siinä on huvittavia piirteitä. Niin, mutta jos palataan tähän WhatsApp-ryhmään, ehkä siis afrikkalaisesta. Afrikkaan, palataan Afrikkaan. Okei, sieltä afrikkalainen crackeri heitti tämän niin kirjan mukaan meemi, ja sitten niin kuin Mikko Kärnä pisti vähän vastapalloa, että oliko nyt ihan ministerikollegoille niin kuin sopivaa niin kuin vittuilua, ja sitten yhtäkkiä alkaa raksuttaa sitä, että nyt tilini on kaapattu. Sitten se tuotaan se WhatsApp-ryhmään ja poistetaan ne kaikki viestit, ja sitten ilmoitetaan niin kuin pokkana sekä tätä
silleen, että avustaja, että nyt on kuule hakkerit liikkeen. Kyllä, mutta jotta tämä Lintilän esittämä teoria voisi pitää paikkaansa, niin olisi tosiaan tarkoittanut sitä, että nämä afrikkalaiset kaapannut sen tilin. Mutta onko puhuttu sitä, että se oli nimenomaan afrikkalaiset, jotka olivat? Ja hän oli Afrikassa ja afrikkalaiset kaappasivat nimenomaan. No se oli Lintilän oma epäily. Niin, mutta mistä hän tietää nimenomaan afrikkalaiset? Ei vaan Lintilä oli jo juuri ollut Afrikassa matkalla, niin hän epäili, että se liittyy jotenkin tähän tilin kaappaamiseen. Ja ei mitään muita vaihtoehtoja tälle kaappaamiselle ole. Kyllähän kaappaus voidaan tehdä ihan niin kuin niin. Verkon kautta tuolla vaikka Islannista. Niin, voi nimenomaan niin. Afrikkalaiset kaappaajat on semmoista, jotka niin, haluaa niin, lähettää niin. Tämmöisiä demarimeemejä. Niin, että kuinka vakuuttavaa, niin kuin, että kun mä kuuntelen niin kuin, perustelua. Niin, se oli siis Lintilän oma arvio siitä, että miten se olisi voinut tulla kaapatuksi. Okay. Niin hän arvioi, että voisiko se ollut liittyä siihen hänen Afrikan matkaansa, jonka hän juuri teki. Niin. Mutta jotta tämä Lintilän teoria voisi olla paikkansa pitävä, niin se edellyttää sitä, että nämä afrikkalaiset on kaapannut Lintilän tilin, sitten ne on lähettänyt tämän Sanna Marin meemin sieltä sinne ryhmään. Joo. Ymmärtäen ja... niin kuin meidän, mitä täällä tapahtuu, Matias Mäkynen, eikö? Aivan. Joo, Sanna, Sanna Marin, aika moni tuntee maailmalla, mutta Matias Mäkynen, kamaa vaasalainen kaveri. Ja ne on myös suomeksi kirjoittanut sen tekstin siihen, että eikä ne on Google-kääntäjänsä. Niin, todella älykkäitä. Mutta, eikä se ole käynyt Afrikan lomalla ja katsoa vain 20 vuotta. Mutta... Sen lisäksi on sitten pitänyt käydä niin, että Lintilä on saanut itse oman tilinsä haltuunsa 3 tuntia myöhemmin, koska hän on lähettänyt sitten jo sinne ryhmään viestin, että puhelimeni oli kaapattu. Kyllä. Eli ne piti hallussaan sitä vaan 3 tuntia lähettääkseen juuri tämän yhden meemin, kyllä. Ja sen jälkeen palautti sen Lintilälle sen tilin. Niin, Sanna Marinista ja Matias Mäkysestä. Vai hetkinen, ootas, että meneekö se tilinkaappauksessa niin, että sulla voi olla yhtä aikaa, eli Lintilä voi lähettää... Ja afrikkalaiset voi lähettää. Eli kaikki voi lähettää silloin kaapatun. Niin, mitä tämä nyt ehkä voisi niinku selittää? Että mä muistan aikoinaan, joku otti mun Messengerin niinku haltuun, siis 13 vuotta, kun oli Messenger, muistatteko niin. Sitä aikaa. Niin mä huomasin, että joku oli laittanut mun nimissä mun kavereille, siis tosi töykeitä, mutta samaan aikaan mä pystyin laittamaan, että tuo ei ole minä. Sitten sanottiin, että hiton mulkku. Sitten mä kirjoitin samaan aikaan, että oikeasti mä en ole minä. Kauhean loukkaavaa seida. Sitten idiootti. Ja siis... Eli 3 henkilöä kävi keskustelua, josta 2 esitti minua, tai siis minä olin minä, mutta 1 esitti minua. Kyllä. Niin se oli aika hauska. Sulle kävi Lintilät niin. Silloin kyllä, aikoinaan. Joo. Tässä sanottiin jotain canceloita. Enkä mennyt Afrikkaan. Tämä YouTube-lähetys on sitten kaapattu afrikkalaisesta toimesta. eli siis okei, nyt tämä onkin mahdollista, että Lintilä on 3 tuntia myöhemmin lähettänyt viestin, että tilini on kaapattu, ja tili on edelleen ollut afrikkalaisten hallussa. Niin. Mutta afrikkalaiset ei kuitenkaan ole lähettänyt mitään muuta epäilyttävää, kyllä ne yhden ainoan meemin. Niin. Ehkä heille tuli huono omatunto, ettei halua enempää kiusaa tehdä ja niin poispäin. Niin, että damage has been done already. Joo, mutta miettikääs nyt siis tätä, okei, niin kuin... Tämä on niin kuin, vähän niin kuin setämies ja merisijoituksella haisee kyllä joka tasolla, mutta oletetaan nyt, että ei näin ole. Mutta kannattaako tästä niin kuin ministerin nyt just niin kuin tuommoisesta asiasta valehdella, että jos nyt onkin, paljastuukin niin, että vähän lipsahti sormihassun meemin ympärillä. Mutta niin, onko tämä juuri se asia, mistä kannatti valehdella? Niin, nimenomaan siis se, että jos hän itse tuli ulos tai hänen avustajansa, niin jos sä tuut ulos, että hei, että näin on tapahtunut jotakin, niin kuin, eli... ehkä kuvankin paljastanut siinä kohtaa, niin kyllähän se kannattaa rehellisyydellä mennä. Mm. Että toi on niin pieni asia kuitenkin, että sanoo vaan, että hei, tuli saunottua tuolla Afrikassa tai tehtyä vaikka mitä, tai pelästyin leijonaa, lähetin, siis jotain. Joo. Siis, no, tämä on vähän vitsi, mutta siis, että et mieluummin niin käsi ylös sanoa, että tämmöistä tein ja typerää ja mennään eteenpäin, kun sitten kun tämä on nyt, soppaan on tullut aika paljon uusia kyllä, elementtejä. Kyllä, mutta katsojalle sen verran tiedoksi, että kun tätä nauhoitusta tehdään, nyt on torstai, kello on... 13.55, keskiviikko 13.55, niin. Ei kun se tulee huomenna, niin. Sori, mä sekoin, että se tulee huomenna se turvallisuusselvitys, ei tänään, okay. Mä luulin jo se eduskunnan, eli huomenna, mutta me ei joka tapauksessa tiedetä mut siitä. Mutta nyt me voidaan vaan viisastella. Kyllä, me voidaan vaan, se sopii meille hyvin, että me ei tiedetä mitään, me vaan lähdetään. No ei, eihän ne tule heittää Lintilää bussin alle, että ne nyt sanoo jotain, että... Emme rajaa tätä mahdollista pois kategorisesti, mutta tuota. Mutta jos vertaa sitä, mitä on tapahtunut kaikkea, niin kuin mitä poliitikot on tehnyt, niin mun mielestä ainakin minä henkilökohtaisesti näen sen, että enemmän kuin se meemin lähettäminen, niin tämä valehteleminen on niin kuin, että Lintilä ihan oikeasti. Niin, että totta kai. Don't go there. Niin, ja mikä niin. Sehän on vaan, siis tuohon on hauskaa. Niin. Niin. On aika... Ja jossain vaiheessa voit niin kuin, itse asiassa ensin valehdella, mutta sitten perua sen. Sitä Matias Mäkysen Vaasalainen Jyrkinen reissu. Ja nopeasti. Niin, eli 3 kertaa
valehdellaan, joo, sitten kun tavallaan minuutin sisään sitten puhutaankin totta, niin se on ok. Mm. Nyt tämä on niin kuin tosi vaivaannuttavaa, että tässä niin kuin ollaan viikko leikitty tätä, ja niin sitten tullaan clean. Okei, se on mahdollista, eikä se nyt varmaan niin kuin katastrofi, että sitten Lintilä sanoo, että no itse asiassa en nyt ihan tarkkaan muista, mutta vissiin on itse lähtenyt sen meemin. Mutta tätä mä oon miettinyt, jos hän tosiaan tekisi näin, niin olisiko se raskauttavaa? Siis se on jatkunut nyt jo niin kauan. Niin. Ei tos hän kertoi syvemmälle. Hän kertoi toisessa jälkeen. Mene vaan Lintilä, anna mennä poika. Siis toi Afrikka ei mennyt läpi, että keksiä joku muu. Niin. Joo, niin mutta siis, että hän on siis systemaattisesti sen kieltänyt koko ajan. Et jos hän nyt sitten sanoisi, että no itse asiassa, kyllä mä sen lähetin, mä vaan tässä nyt viikon ajan väitin, että en lähettänyt, niin olisi se raska. Kyllä se olisi varmaan eron paikka, mä luulen. Mm. Vaikka se on noin mitätön asia itse asiana, kyllä, mutta se jatkuva valehteleminen on nyt se ongelma niin siinä. Niin. Mutta tässä on sitten tämä vähän voke-kulma tulee tähän. Siis se itse meemihän on siis sillä, että ensin ollaan epälojaalia ministerikollegalle, eli Marinille ja sitten hänen talousnerolleen. sen lisäksi tätä pilkataan siis naisten niin kuin seksuaalista vapautta ja muuta. Että onhan tässä tietyllä tavalla semmoinen, niin kuin, onko tässä niin kuin vähän flipannut nämä suhteet, että demarit on niin kuin oikeastaan niin kuin tämmöinen niin kuin slut-shaming ilmiöstä nauttiva ryhmä, jolla on niin kuin erikoisoikeus, että niihin niin kuin ei tartu mitään, jos ne vähän sekoilee seksuaalisen väritteistä. Mutta sitten teillä niin kuin konservatiivipuolella, että jos tapahtuu pienintäkään niin kuin deviointia tuossa niin kuin seksuaalikäyttäytymistä, niin se on niin kuin tosi paha. Mä mietin itse, että jos itsellesi kävisi jotain tämmöistä, niin sehän olisi niin kuin hirveä slut-shaming tulisi sinne, mutta taas sitten täällä niin kuin vasemmistossa sä oot niin kuin täysin immuuni. Että sä voit käydä vihreiden bileissä ja laittaa, että oletko oikeasti elänyt, jolle et saanut Haavistolta niin kuin koronaa ja vetänyt skumppaa siellä alaikäisenä. Niin tämmöinen siis tapahtuu. Kyllä. Niin, no cancellation, mutta sitten kun sä oot joku oikeasta konservatiivi, niin sä et saa edes niinku lähettää niinku siitä vitsellä vaan meemiä. Eli joo, mulla tuli tosta mieleen, kun tuossa, onko se Aaltola, sanokaas nyt sen. Mika Aaltola. Ei Mika Aaltola, anteeksi, siis tämä vihreiden puheenjohtaja backin. Mennään Touko Aaltola. Onko se Aaltola? Vai? Mun mielestä se ei ole Aaltonen, se on Aaltola tai Aalto. Touko Aalto, se on Touko Aalto. No niin, Aaltoja menee ja Aaltoja tulee. Niin, se oli sillä homoklubissa. Just näin, niin sehän oli Tukholmassa. Jos miettii, niin vihreäthän on kaikkein niin kuin justiinsa ihanaa, vapaus, kaikki voi olla mitä haluaa, niin, kaikki voi tehdä mitä haluaa. Eikö se läiskinyt joku homman persettä siellä, vaikka hän on ihan niin kuin rehti heteromies kaikki käsittääkseni, niin kuin jyväskyläinen lihansyöjä. Ja vihreässä puolueessa, niin mä luulen, että kyllä tässä on varmasti sekin, että missä asemassa sä olet, että hän oli puheenjohtajana, mutta toisaalta Sanna Marin ja hänen biletyksensä ja sheikkaaminen kameralle, ja hän on pääministeri, niin kyllähän se, mitä sä sanot, niin on varmasti niin kuin painotusero eri puolueissa, mutta ihan hauskaa, että just vihreät, joka on niinku, luulisi, että se olisi niinku hehkutettu, että hienoa, että meidän hetero puheenjohtaja tuolla vähän läimiin, tiedätkö, ihan vapaaehtoisesti kaksi miestä niinku päättävät, toinen läimiin ja toinen on siinä, niin. Mutta siitä tuli ihan hirveä juttu. Joo, nämä moraalikiemurot, nehän ei ole mitenkään johdonmukaisia, että ne on täyttä semmoista tunneailahtelua suuntaan ja toiseen, mutta mun mielestä on selvää, että konservatiivit saa ikään kuin haittaa näissä tällaisissa jossain seksuaalivapautumisen kysymyksissä, koska he itse tietyllä tavalla vahtivat sellaista seksuaalista kunnollisuutta. Se kuuluu konservatiivin luonteenlaatuun ja hän edellyttää muilta siis kunnollisuutta ja mä sanoisin esimerkiksi perinteitä kunnioittavaa. Niin. Mä oon joskus miettinyt tätä, kun puhutaan aina liberaalit ja konservatiivit, ja sitten itsekin tavallaan joskus miettii, kun joku kysyy, no ootko sä seidäs liberaali vai ootko sä konservatiivi, niin mä oon enemmän perinteitä kunnioittajan ja järki mukana, niin kuin, mutta että olen vapaus, niin kuin sananvapaus on todella tärkeä arvo ja näin, mutta että järkevästi ja perinteet on hyviä asioita, ne tekee hyvää justiinsa, että lauletaan yhdessä isänmaan laulua ja viljetään niin yhdessä. Nythän tuli Hesarin vaalikone, niin siellä oli taas kerran niin kuin pilattu se liberaali asteikko. Se taisi olla niin kuin viherliberaali jopa se, niin kuin se alareuna sillä tunkkaiselle. Se voisi olla Vogue. Se voisi olla niin kuin Vogue. Niin, Vogue. Joo, se voisi olla. Niin. Joo, mutta sitten tavallaan sit sieltä löytyi kuitenkin liberaalipuolue ja muuta tämmöistä. Se ylhäälaakso tietysti oli niin kuin kauhea natsimeininki ja kansallista sosialismia suorastaan. Ja sitten oli vasemmisto oikeisto, joka oli suunnilleen oikein. Mutta niin kuin ei pystytä niin kuin
eriyttämään sitä talousliberaalisuutta ja niin kuin, arvoliberalismia, että se olisi minusta kaikista niin kuin loogisin asti. Mä oon jostain syystä, mä olen ilmeisesti niin liberaali, että mä en niin kuin onnistu tuohtumaan mistään, koska mun mielestä se on aivan, että jos joku tykkää pukeutua vaippoihin ja tulla kutsutuksi, en minä tiedä, varpaiden haistelijaksi, niin, ja istua jossain WC-nurkassa, niin fine, jos se on hänen seksuaalitendenssinsä. Oliko toi nyt niin pahi, mitä sä keksit? Pahi, mitä YouTube sallii vielä sanoa ääneen ilman, että joo. Niin antaa mennä vaan, mitä väliä sillä, vaikka olisi kansanedustaja, mitä väliä sillä on? Miksi kansanedustajalla pitäisi olla yhtään sen tiukemmat moraalikoodit omassa makuuhuoneessaan kuin kenelläkään muullakaan? Mm. Et jos se menee Suomen lain puitteissa, niin antaa mennä vaan. Mm. Tiesittekö muuten, että Suomen laissahan eläimiin sekantuminen on kiellettyä, mutta kuolleeseen eläimeen sekantuminen ei ole kiellettyä. Kiitos tästä tiedosta. Niin kuin ihan arvo laskee. Don't be dead. Mutta se olisikin tavallaan, että jos menisi vaikka ostaisi jauhelihaa ja se kantuisi siihen, niin se olisi paradoksaalista, että ei saisi tehdä sitä. Joo, mutta siis tämä on, että mä en onnistu olemaan pöyristynyt. Esimerkiksi tämä Ville Rydmanin tapaus, niin musta on kyllä kuitenkin kysymys siitä, että kokoomuksen sharia-vanhemmisto kokoontui miettimään, että onko tämä nyt meidän moraalikoodimme mukaista tämä Ville Rydmanin seurustelukäyttäytyminen vai ei, ja sitten Mykkänen ja muut on, että ei tämä kyllähän, tämä ei sovi meidän arvomaailmaan. Nyt toisaalta sulta lähti niinku listalta semmoinen yksi niinku pois, että sä nostit yhden pekin ylöspäin siellä Helsingissä. Niin, ehkä toimi sulle. Niin, se voi olla, en tiedä. Siis, no, toki muuthan niinku tunnetaan, että jos niinku Helsinkiä miettii pääkaupunkiseutua, niin mä en kuulu tavallaan niin sanotusti liberaalistoon, mutta mä en tykkää sitä konservatiivisanastakaan, koska mä oon hyvin liberaali. Ja mäkään, jos joku nyt haluaa elää jollakin tavalla, niin mua ei niinku haittaa millään tavalla. Että jos on kansanedustajakin toimii tietyllä tavalla, niin mulla on tosi tärkeä demokratia, että antaa kansan äänestää. Muistan aikoinaan, siis siitä on jo jonkin aikaa, opiskelin poliittista historiaa Turun yliopistossa. Ja mä muistan, siis meillä oli nuoria, siis valtiotieteilijöitä, ja siellä jopa joutui väittelemään, että voiko Päivi Räsänen olla ehdolla. Ja mä olin ihan oikeasti tyrmistynyt siitä, että miksei hän muka voi olla ehdolla. Ja joidenkin nuorten, tai ainakin erään mukaan, onneksi hän oli vähemmistössä, mulla oli taas sitten mun luokkalainen, että meitä oli kaksi vastaan tavallaan hänet sanomassa, että ei mekään aina kaikesta olla samaa mieltä, mutta me ollaan demokratian puolesta, antaa kansan päättä. Ja mä oon sitä mieltä, että se on mahtavaa, että ihmiset tuo oman mielipiteensä esille niin avoimesti kuin vaan mahdollista, kuin se, että se salaa siltä kansalaiselta. Ja on tämä nyt siis kokoomukselle esiintyä semmoista sarjalakia, että ei niinku voisi mennä vaikka perusujen kanssa samaan hallitukseen, kun taas demareilla, vihreillä ja vasemmistoliitolla on tämmöinen sarjalaki, että noiden kanssa ei leikitä. Että niin. Rydmanin potkiminen on aika pieni niin kuin verrattuna tuohon. Siis kyllähän täällä on ihan samanlainen, no ei samanlainen, mutta täällä on moraalipoliisi, joka kulkee valvomassa. Moraalipoliisi on suoraan nimeämätön taho ja kulkee nimellä sosiaaliset normit, jotka on siis moraalisia normeja, ne on tiukempia kuin laki, ja jos rikot näitä moraalisia normeja, niin rangaistus seuraa, se on sosiaalinen rangaistus. Okei, jossain Irakissa hakataan kuoliaksi, että se on pikkusen eri asia vielä. Niin, varastat käsipoikkiin. Niin, mutta joka tapauksessa, että kyllä se semmoinen moraalinormisto on täälläkin, rangaistukset on vaan huomattavasti lievempiä. Kyllä. Ja no niin. Mutta siis Lintilästä mä yritin tässä samaan aikaan mitään googlettaa, niin miten tästä ei ole yhtään meemiä? Siis Lintilän teoista. Sitähän voisi tehdä niinku Lintilän niin, siitä. Afrika meemi, joo, kyllä. Niin. Se on niinku, siis tehdä siitä meemin. Lintilä. Leijona. Joo, metsästään. Viestiä en lähetä. Viestiä en lähetä. Joo. Enkä pelkää mediaa. Täytyy mennä ylitse, kun sitä ei voi ylitse. Ei, täytyy mennä alas. Go down. Siitä voisi tehdä, hei, niin kuin, tarttukaa, hei. Hei, aivan mahtavaa, että lähdit tähän karaoke-kulmaan niin mukaan. Siis Tere ja Onnia on niin ihan nössöjä, et ikinä lähde meinkään. Niin. Humori he tekee hyvää ihmiselle ihan oikein. Joo. Okei, mutta sitten meillä oli toisena, otetaanko me toi pojat ei menesty koulussa? Vai niin. Avaruusolennot hyökkää. No, otetaanpa pojat. Otetaan pojat. Nyt tytöt dominoi siellä lukiossa. Ja eikä vaan lukiossa itse asiassa, vaan ihan siis yliopistoissa koko ajan niin kuin nousee. Tällä hetkellä yliopistoissa tyttöjen määrä on 60% ja poikien 40. Totta kai kaikkien oppilaiden taidot on koko ajan niin kuin alaspäin. Et esimerkiksi PISA-tuloksissa Viro, joka otti Suomesta mallia, siis Suomen järjestelmästä 20 vuotta sitten olevasta, mikä oli toimiva, eli se, mikä ei ole rikki, niin miksi mennä muuttamaan, niin sillä mallilla
Viro nousi ylös. Mm. Ja sitten Suomeen tuli tämä oppivelvollisuuden pidentäminen. No se on nyt vastikään tullut toki, mutta tässä on ollut pitkä taival tämmöisiä uudenlaisia uudistuksia, kehittämistä, seinät auki, inklusiivisuus, kaikki tällaiset jutut. Ja me ollaan koko ajan menossa alaspäin kaikkien oppilaiden tasossa, mutta erityisesti poikien taso on laskenut. Ja mä itse, mulla on siis nuorempia veljiä ja mulla on sisarusten lapsia ja mulle kaikki lapset on niinku tärkeitä. Niin nyt tässä maailman ajassa, jossa me puhutaan hirveän paljon naisten asemasta, naisten tasa-arvosta, tyttöjen jutuista, ja mäkin puhun todella paljon erityisesti maahanmuuttajatyttöjen, esimerkiksi silpomiseen liittyen. Mutta kyllä mä niinku joudun miettimään, että missä on keskustelu pojista, missä me ollaan huolestuttu niinku poikien siitä niinku koulumenestyksestä. Ja pojat on niinku kehittyvät, siis hiukan, jos nyt näin kuin laajasti asiaa katsoo, niin kehittyvät vähän hitaammin kuin tytöt, ja tätä pitäisi ottaa huomioon niin kuin näissä. Mutta Joel 7, ensi ykkösluokkalainen on se patriarkaatio. Niin. Mutta siis tätä viikon viisastelija ja toisarvo, mitä hän on muuten tehnyt, on toisarvoinen meritti, niin Katleena Kortesua, niin hän ehdotti, että pojat voisi tulla vuotta myöhemmin kouluun. Niin. Eli siis tässä on niinku tietynlainen tämmöinen niinku handicap, joka voisi olla noin vuosi tyttöjen niinku kehittymisen edellä. Ja se niinku iskee just siinä, kun pitäisi peruskoululta päättää niinku lähteä lukioasteelle. Niin. Sitten vaikka muuten ei anneta niinku vasemmistohallituksen aikaansäännöstä niinku yhtään samaa mieltä, niin ehkä voi olla se yksi ekstra vuosi sitten kuitenkin hyödyllinen, että annetaan pojille mahdollisuus vielä tehdä parannus. Niin on pojillahan, ja sitten pojilla on myös ihan vaan, pojat on vilkkaampia, toiminnallisempia, siis kaikilla, siis tarkoitan, niin kuin, että he kiipeilee puissa mieluummin ja juoksee ja taistelee ja sellaista. Pikkuapinoita. Niin, tavallaan pikkuapinoita. Ja sitten sen takia kouluympäristöhän ei suosi tällaista. Kouluympäristö suosi sitä, että istutaan nätisti hiljaa ja kuunnellaan ja vastaillaan siten kuin opettaja käskee. Ja tytöt on tässä parempia. Tytöt on mukautuvaisempia, kuuliaisempia ja niin poispäin. Ja niinhän tämä sitten suosii myös suosiikin tyttöjä. Mutta sitten voisi miettiä tätä S2-suomi toisena kielenä. Niin siis mä poistasin tuon kotihoidon tuen, eli tavallaan on maahanmuuttajia, joissa sitten ne pojatkin pyörii siellä sen maahanmuuttajaäidin, joka integroidu Suomeen eikä työkieleen, ja sitten tavallaan haittaa myös niin kuin, pojan ja tyttöjenkin kielellistä kehitystä siinä alkuvuosien. Mä poistasin sen kyllä, että tavallaan niin kuin, luotaisi niin kuin, vähän keppiäkin ei suomea äidinkielenä puhuville ihmisille tätä integroimaan sekä itsensä että niin kuin, lapsensa suomeen. Toi voisi olla yksi. Niin, useimmissa siis väittämissähän on aina poikkeuksia, melkein siis kaikissa väittämissä, niin kuin puhuit, että pojat on vilkkaampia. Mä olin vähän itse aika semmoinen tomboy nuorena, että pelasin jalkapalloa ja kiipelin melkein puissa ja muuta, mutta mä nostaisin tähän myöskin siis, että meillä mun mielestä alkaa kadota, tai veikkaisin näin, en ole katsonut kyllä tutkimustuloksia tähän liittyen, mutta miesopettajien määrä, että miten se, koska lapset, jotka varsinkaan ei saa kotoa mallia, niin niillä on tärkeää, että niillä on niin kuin miesmalli, hyvä miesmalli, mutta niillä on myös niin kuin hyvä naismalli. Ja nuoret pojat, kun ne tulee siihen niin kuin yläasteelle 13-14 ja näin, niin se voi olla, kun meillä on kuitenkin tietynlainen kulttuuripatriarkaalinen ja pojat kuitenkin tässä maailmassa on elänyt sen 14-15 vuotta, niin olisi tärkeää, että niillä olisi semmoisia miesmalleja, aikuisia miesmalleja, että miten käyttäydytään, miten ollaan. Vaikkapa Lintilä, niin et miesopettajien määrä ja sitten mä uskon, että tässä on myös ihan vaan kulttuurivallankumouksen, tai siis jotenkin muutos, hirveä valtava muutos tapahtunut ja uskoisin, että ihan myöskin tällainen niin kuin perheiden, miten kasvattaa lapsia, miten tehdä, koska sähän et oikeastaan kasvata lapsia, vaan sä kasvatat aikuisia, koska se lapsuushan kestää todella pienen ajan elämästä ja sitten siitä, pääosin hän on niin kuin aikuinen, niin vanhemmuus on hukassa. Mä uskon, että tässä on myös tällainenkin elementti näihin ongelmiin liittyen. Mulle tuli muuten mieleen tästä S2-kielestä niin. Ja sen näistä ongelmista. Ja sitten kun sanoit Seida alun perin, että Suomi kulkee tavallaan Ruotsin jalanjälkiä tässä, tuli vaan mieleen, eilen muistaakseni A-studiossa oli keskustelu Ruotsin näistä ongelmista, ja siellä oli sitten haastateltavana yksi suomalainen mies, joka on Ruotsissa yliopisto-opettajana, muistaakseni oli tämä hänen tittelinsä siinä. Joo. Ja sitten kysyttiin, että minkä hän ajattelee olevan niin kuin syynä sille, että tosi nuoret siellä ajautuu tekemään tosi karmivia rikoksia, siis tappamaan, murhaamaan ja siis tekemään aseellisia ryöstöjä ja muuta vastaavaa. Hän vastasi jotakuinkin näin, että yksi syy on se, että
media suhtautuu näihin asuinalueisiin siellä ikään kuin vähätellen tai leimaa näitä asuinalueita, joilla asuu paljon maahanmuuttajia. Ja tämän vuoksi, kun tulet leimatuksi median toimesta tällaiseen asemaan, niin sinun ainoa tapasi nousta hierarkiassa on oikeastaan siirtyä rikoksen polulle. Eli hän keksi siis selitykseksi, tälle yhteiskunnalliselle ongelman median suhtautumisen näihin asuinalueisiin. Aika mielenkiintoinen väittämä, koska kuinka moni näistä vanhemmista oikeasti seuraa ruotsalaista mediaa, kuinka moni näistä nuorista katsoo, siis niinku, toi on ihan pötypuhetta no tollainen. No niin onkin, mutta tämä on just se, tiedät sä, että miten kiemurtelen tästä tilanteesta siten, etten varmasti sano yhtään mitään, mikä voidaan millimetriäkään tulkita rasistiseksi. Hiljaa, kun mä nyt on vähemmistöedustaja tässä porukassa, täytyy kehua teitä ylistämällä alistaminen, tämä muuten feministi, 10 avainsanaa, niin mun suosikki on niinku ylistämällä alistaminen, eli tätä piilovittuulinen. Ootte kyllä tuollain niinku maahanmuuttajaksi aika hyvin integroitunut Suomeen, ja eikä osoittautu sillä, että puhutte suomea sujuvasti, niin mä nostasin tänne, että sä mainitsit Viron. Viro on niinku noussut nyt Suomen edelleen, mutta niillähän on niinku hillitön venäläisvähemmistö. Mut ne on niinku vetänyt tosi cold turkeyllä sillä, että niinku niiden kielikoet on niinku viroksi, että ne on niinku tavallaan sen niinku kieli edellä vetänyt todella tylysti. Ja ruotsihan ennen niinku suorastaan niinku ihan jäätävällä etnisellä tätä puhdistustasolla pakotti ne 500 000 suomalaista oppii ruotsin, että siellä niinku annettiin piiskaa, jos niin. Puhuit suomea. Mut koulussa. Miksi se muuttui? Miksi suomalaisia vaadittiin kotoutumaan Ruotsiin? Niin. Jos tämä on se, niin, mutta sitten maahanmuuttajille niin oma äidinkieli, oma uskonto, oma kirkko, oma moskeija ja antaa eriytyä. Niin punavihreä ideologia, niin. Tämä sai vallan. Voisitko sä niin yleistää itsestäsi jotain, niin kuin, mä en tiedä sun taustaa, niin missä vaiheessa onko sä ollut aina Suomessa vai miten se on? Joo, siis mun vanhemmat on niin sanotusti Iranin kurdeja aikoinaan joutuneet pakenemaan. Eli esimerkiksi vapaapaine Makwan Amirkhani, niin hän on samalta seudulta ja itse asiassa hänkin on Vaasassa kasvanut, me ollaan perhetuttuja ja näin. Niin mä oon Vaasaan tullut 5-vuotiaana perheeni kanssa, mä oon hiekkalaatikolla oppinut suomen kieltä ja mun omat kokemukset opiskelun kautta, työn kautta myöskin, mä oon ollut Kelassa ja TE-toimistossa töissä, niin kaikki nämä yhdessä mä oon havainnut, että jos sulla on kouluja, jossa on paljon maahanmuuttajataustasta, erityisesti humanitaarisesta taustasta tulevia, jos sulla on asuinalueita, joissa pakkautuu, niin ongelmat myös, se on vaan ajan kysymys, kun ne räjähtää käsiin. Ruotsissahan, jos katsoo räjähdyksiä, pommeja, väkivaltaa ja muuta, erityisräjähdyksiä, niin 1980-luvulta, kun niitä on niin kuin, rekisteröity, niin 2004-2005 alkaa muutos, ja viimeiset niin kuin 15 vuotta, niin se on mennyt ihan näin. Siis se on ihan hurjaa, ja mä oon tästä tosi paljon Ilta-Sanomien kolumneissa tästä puhunut. Ja mikä tässä on, niin suurin osa näistä jengirikollisista ja näistä väkivallan tekijöistä on maahanmuuttajataustaisia, kuten meillä myöskin Suomessa sama tilasto on nähtävissä. Mutta tässä on myös sekin, että suurin osa uhreista on maahanmuuttajataustaisia. Ja nämä maahanmuuttajavanhemmat sanoo, että lähettäkää ne kotimaahan takaisin, kun ne tekee näin törkeitä, tappanut mun poikani. Että niin kuin kovia toimia, niin ruotsalaiset sanoo, että he on syntynyt täällä, niillä on Ruotsin kansalaisuus, me ei voida tehdä. Ja nämä maahanmuuttajat katsoo, että oottepä te ollut sinisilmäisiä. Ja meitä on Ivanin ja mun kaltaisia maahanmuuttajia erittäin paljon, jotka ajattelee tällä tavalla, että kyllähän perinteitä pitää kunnioittaa maassa maan tavalla, mutta eihän se tarkoita sitä, etteikö me voida syödä pastaa. Suomi puoli italialaisille! Niin. Mä luulen, että Ivan on sen verran libertaa, että se kyllä muuttaa jonnekin paratiisisaarille, kun se rikastuu tarpeeksi. Mä en tiedä, kuinka hyvin sä oot kiinni suomalaisessa yhteiskunnassa. Mutta. Oletko kotoutunut hyvin? Minä puhun kunnolla suomi, minä osaan vain tämä italialainen suomi puhun. Mä olen sytynyt Italiassa. Pizza päästään, tosi hyvä. Quattro station. Mut sitten toi STEM-puoli, siis eli nämä niin kovat tieteet, niin tuo oli mielenkiintoinen, että 60% on jo yliopistossa, niin, mutta eikö se ole sillä lailla, että vieläkin on vähän niin kuin tytöt menee sinne humanistipuolelle ja pojat menee insinööreiksi ja sitten kauppatieteilijöiksi, niin se ei ole vielä muuttunut. Ei. Ja itse asiassa niin kuin, ainakin mitä mua kiinnostaa, psykologia kiinnostaa kans ja ihmistieteet ja Jordan B. Peterson on varmaan teille tuttu, hirveän älykäs mies, niin hän puhuu niin kuin esimerkiksi myös sukupuolista ja sukupuolien erosta, ja hän on todennut, että siis sukupuolethan, siis nainen ja mies, on oikeastaan todella paljon samanlaisempia, kun ne on erilaisia, mutta siinä on myös kuitenkin eroja löytyy, ja yksi ero on se, että miehillä on niin kuin, eroavaisuus on paljon laajempi, kun taas naiset on
paljon tasaisempia. Et esimerkiksi kun autolla ajetaan, niin naiset yleensä, siis suurin osa naisista ajaa varovaisesti, että ne on hyvin samantyyppisiä. Ne ei ota riskejä, taas miehet ottaa riskejä. Sen takia miehet on esimerkiksi paljon alkoholisoitunut tai niin kuin Yhdysvalloissa ne on kodittomina, mutta samaan aikaan miehet pärjää erittäin hyvin tuolla toimitusjohtajina ja muuta, eli tavallaan, ja sitten jos katsoo liikenneonnettomuuksia, niin nuoret pojat kuolee liikenneonnettomuuksissa paljon useammin kuin vaikkapa nuoret tytöt. Että tämmöisiä eroja kyllä löydetään, ja niin kuin tässä tieteenaloissakin kyllä näin on. Niin, eli biologinen sukupuoli, vai pitääkö Iivani ja Kunnetten sanoa sukupuoli, unohtaa se siitä etuliiten, niin naisilla se varianssi on paljon pienempi kuin ja miehillä on niin kuin leveät hännät siinä populaatiossa, jolla on neroja ja idiootteja enemmän miehissä kuin naisissa, jotka pelaa varman päälle. Joo. Ja sitten jotenkin ajatellaan, että stemmalat on niin kuin vähän riskinottomista, mutta sitä mä en niin kuin ikinä tajunnut, miksi ne niin kuin olisi mikään riski, koska ne hyvät niin kuin liksat ja sekä... Ei, se ei liity tähän riskinottamiseen, vaan ihmiset asiat erotteluun, eli miehet on keskimäärin kiinnostuneempia asioista. Joo. Katsokaa tekniikan maailmaa, niin mitä siellä on, siellä on aseita ja autoja ja mitä lie, lempeleitä. Ja sitten naiset on kiinnostuneita ihmisistä, me naiset. Täynnä ihmisten haastatteluita ja tunteita. Ja mitä stereotypia täällä puhutaan. Mutta tuohon liittyen just tosiaan, näin on ainakin mitä mä oon kuullut, että miehet on kiinnostunut asioista ja naiset on ihmisistä. Niin politiikassahan tämähän näkyy tosi hienosti, että siellä on sitä asiaa, mutta siellä on sitä ihmisiä. Et mehän tehdään politiikkaa ihmisiä varten, mutta me puhutaan kuitenkin asioista. Niin tässä politiikka on mun mielestä mielenkiintoinen, kuinka paljon meillä on aika tasaväkisin mun mielestä, miten, ei voi sanoa, että nimenomaan miehet on kiinnostunut politiikasta tai nimenomaan naiset, vaan aika tasaväkisin on. Niin, semmoinen niin kuin kovin mahdollinen miesaivohan on autisti tavallaan, että se fokusoituu yhteen johonkin pieneen nippeliasiaan ja aivan täysillä, ei näe ympärillään mitään, on erittäin epäkohtelias kaikille, koska häntä ei kiinnosta ihmiset, vaan häntä kiinnostaa tämä yksi asia. Mm. Ja niistä tulee siis Albert Einsteineja tai jotain sellaisia Nobel-voittajia, jotka taitaisivat osata huippu-urheilijoita. Niin. Taas katsoo niin kuin, nuoremmassa päässä, niin toi maahanmuutto ja, tai tavallaan kielivaikeus aiheuttaa niin kuin ongelmia varmaan sit pojille enemmän, mutta sit lukeminen on niin kuin naisilla vahvempaa ja matikka sitten miehillä vahvempaa, mutta nyt sitten sitä voisi yrittää helpottaa, että jos niin kuin, esimerkiksi niin kuin jännästi taas tube, eli 80% teistä on miehiä, 80% naisista, niin taas kuunneltu teksti toimii ja katsettu kuva toimii niin kuin miehille aika hyvin. Eli onkohan meidän koulujärjestelmäkin jotenkin niin kuin liian lukukeskeinen? Tai... Niin, toivoa olla, mutta hyvä pointti, että tytöt on parempia lukemaan ja pojat on ehkä parempia oppimaan kuulta. No en tiedä, ei se kyllä niin. Joo, mutta mikä tämä YouTube sitten selittää, että miksei täällä, kommentoikaa niin 20 naista, jotka tätä katsoo, niin miksi ette katso laajemmin joukkojen tätä Iivaninkin ohjelmaa? Niin, siis eroja varmasti on, ja ainakin tähän koulumaailmaan vielä palatakseni, niin mä itse olin hetken aikaa myös resurssiopettaja, kun mä oon tämmöinen generalisti, eli kun mä oon valtiotieteilijä, niin mä pystyn menemään vähän joka paikkaan niin kuin töihin, mä olin resurssiopettajana. Mikä se on? Se on niin kuin, kato, kun mullahan ei opettajan pätevyyttä, niin mä oon tavallaan niin kuin apuopettaja, niin. Eli mä en opeta... Siinä, siis mä oon opetustyössä niin kuin mukana, mutta mä en ole se pääjehu siinä, että mä oon tavallaan apunainen sidekick. Tyttö. Niin, ikään kuin. Ja siis palkka oli vähiten, mitä mä oon ikinä saanut, mutta se oli todella merkityksellistä. Ja mä opin taas jälleen kerran todella paljon. Eli se oli siellä luokassa se tyyppi, kun tämähän on tämä inkluusiohomma, että ei ole enää erityisluokkia, vaan kaikki pitää olla inklusiivisesti samassa luokassa. Mm. Mutta sitten näille oppilaille, joilla on jotain häiriötä, keskittymisvaikeuksia, mitä hyvänsä, niin sinne pitää tuoda tämä sun kaltainen tyyppi, joka sitten katsoo niiden perään vai? Varmaan niitäkin on, mutta tämä mun luokka oli siis 3 eri astetta, että siellä oli 8, 9 ja 10-vuotiaat suurin piirtein, ja niillä kaikilla oli erilaisia, niin kuin, että yksi oli autistinen ja yksi oli kehityshäiriö. Oli ja yksi, kaikki, kaikilla oli joku juttu, että yksi meni kaappiin ja jäi sinne ja yksi käytti rämpläs puhelinta, yksi halusi riitaa ja yksi tulipalo, siis se oli ihan oikeasti niin kuin, joka päivä, kun mä menin töihin, mä ajattelin, että mitä mä teen täällä. Ja meillä oli 10 oppilasta 3 aikuista, 2 opettajaa ja kaikki yksi. Kaikki oli tyttöjä, eikö niin näistä? Keistä tyttöjä? Edellistä oppilaista. Itse asiassa siellä oli aika tasan. Niin mutta suurin osa oli maahanmuuttajataustaisia. Niillä oli kännykät kädessä. Niin. Ja ne käytti, ja kun mä tulin sinne, meillä oli uusi opettaja kanssa siinä, että me aloitettiin samaan aikaan. Ja me päätettiin, että kun tullaan luokkaan, astutaan, niin 3 sekuntia se on... se kännykkä repussa. Jos ei ole, mä varotan pari kertaa. Ja sitten jos ei silti, että jos ottaa esille, niin mä otan sen kännykän ja yksi sanoo mulle, mä ilmoitan poliisille tai Rexille. Mä sanon, että ilmoitan vaan. Mm-hmm. Että katsotaan. Se mun pointti tässä on se, että kännykät pois. Pitäisi enemmän keskittyä siihen perinteiseen
niin kuin opettamiseen, mikä on toiminut, mutta samaan aikaan huomioida näitä sukupuolten välisiä tai eri lasten välisiä eroja ja just sitä, että joku on autistinen, niin se tarvii apua, eikä niin, että se laitetaan se henkilö, joka on vaikkapa parempi oppimaan tai hitaampi oppimaan tai häiriökäyttäytymissä, niin se tarvii apua ja aikaisessa vaiheessa niin kuin puututaan, mutta tämä niin kuin digitalisaatio on yksi sellainen mulle punainen vaate, että mä en pidä siitä ja enkä mä tarkoita sitä, että nyt joka päivä tullaan ja ikään kuin hyvää huomenta opettaja ja kirjat esille, mutta mä uskon siihen, että digitalisaatiot vähemmälle ja sitten rajat on rakkautta. Tää... Auktoriteettia tarvitaan takaisin. Okei, mutta sitten meillä oli tämä alienit hyökkää. Eli tämähän oli siis aika hauska, koska näitä palloja on ammuttu siis Yhdysvalloissa nyt 4 kappaletta alas. Yhden tiedetään varmasti olevan kiinalainen. Mä oon vähän huonosti seurannut tätä, mutta sen mä seurasin, että kysyttiin Yhdysvaltojen viranomaiselta, että voiko tämä olla siis avaruusolennot, jotka vaan hyökkäävät. Niin sitä armeijan edustaja sanoi, että me emme sulje mitään vaihtoehtoa pois. Ja siitä lähti siis tämä valtava, että hetkinen, että alienit tulee tänne. Kyllä, ei niin se Venäjä uhka vaan. Joo, niin samana iltana vai sitten Kiina. Valkoinen talo antoi lausunnon, että he eivät epäile, että avaruusolennot hyökkäävät. Ja no niin kuin siis mietin, että todella mä kuulen televisiosta, kun valkoisesta talosta sanotaan, että he eivät epäile avaruusolentojen hyökkäystä. Joo. Mutta sitten mä mietin, että miksei se voisi olla, jos avaruusolennot hyökkäävät, miksei ensinnäkin Fermin paradoksi, vai mikä niin tämä niin maailmankaikkeuden teoria, mutta kaikki ennustat, että jossain on elämää. Täytyy olla. Joo. Avaruus on ääretön. Niin, ja jos ne tänne tulee, miksei ne voisi tulla noin? Mikä se olisi se, niin. Ihan hyvin ne voisi tulla näin. Niin, siis jos ne on avaruusolentoja, niin sitten pitäisi sanoa, että avaruusolennot tai ufot tai mitkä onkaan, että ne ei hyökkää usein. Tai sekin, että hyökkääkö ne edes. Ehkä ne tulee vierailulle, mutta jos ne tulisi käymään maapallolla, niin nehän tulisi aika harvoin käymään, koska meillähän pitäisi olla rekisteriä siitä, mitä 1900-luvun alussa on tapahtunut, 1930, niin kuin selkeitä niin kuin näyttöjä siitä, että ne on tulossa. Niin, ja ne on aina kaikista rakeisimmalla kameralla ne kuvat otettu, että ikinä on niin kuin lähelläkään parasta teknologiaa. Mutta joo, siis tähän liittyy vähän aikaisemminhan oli tämmöinen niin kuin jenkkien armeijan vuoto, että tavallaan on löytynyt tämmöisiä niin kuin liian nopeasti normiteknologialla liikkuvia niin kuin, ufoja tai ei-tunnistettuja lentäviä objekteja on löydetty, ja tämä niinku, vähän samaa jatkumaa nyt ollaan saatu sitten vähän niinku, ammuttua niitä alas, ja sitten niitä, oletettavasti nyt sitten kerätään niinku, vähän tietoa, että minkälaista kamaa siellä. Tämä ekahan oli vaan siis tämmöinen niinku, aivan jäätävän kokoinen pallo, minkä kiinalaiset laittoi leijuun. Eli siis se oli mulle yllätys, että se on niinku, tuomiokirkon kokoinen pallo, joo, että se on niinku ihan hirveä. Se on aika iso. Niin. Joo. Ja se on mahdollista, että se oli vain kiinalaisten niinku provokaatio, että niinku näyttää, että te tuette taivaan ja me lennetään. Mutta ilmeisesti niitä on vaan, niinku, tai mitä mä katsoin karttaa, niin siis ihan nopeasti tosiaan mäkään tähän niinku hirveän paljon perehtynyt, mutta että olisi ollut Kanadan ilmassa ja Yhdysvaltain ilmassa, se on niinku tavallaan rajoittunut tietylle alueelle tämä objektien niinku näkeminen. Joo, se yksi oli siis siinä Kanadan ja Yhdysvaltojen rajallakaan, että se oli sitten, en mä tiedä, onko se niin lipsahtanut Kanadan puolelle vahingossa. Mutta sitä mä oon miettinyt, että miten niin raskauttavaa se on, että tämmöinen tai siis se tiedetään, että se on kiinalaisten vakoilupallo tämä ensimmäinen. Se ei missään tapauksessa voi olla sääpallo, se on selvä asia, ja se tiedetään, että se on kiinalaisten, ja se, onko se nyt pelkkä provokaatio vai todellinen vakoilupallo, tavallaan on yhdentekevää. En usko, että todellinen vakoilupallo, siis noin näyttävä, niin kuin, että se... Mä ajattelisin näin, että se pitäisi olla provokaatio. Se on noin näyttävä niin kuin Senaatin kirkon, tai siis kirkon, mikä tuolla on, niin kyllä se on aika näkyvä. Mutta, ja valkoinen mutta taivaalla, sinisellä taivaalla. Miten raskauttavaa se on sitten valtioiden? Mutta on tässä kylmän sodan aikana, siis tämä Bonon bändi U2-koneenkin kai sai nimensä siitä, kun U2-tiedustelukone niin ryssä tampui sen kylmän sodan aikana alas. Ja, tässä on vähän samaa, niin kuin Biden käyttää tätä vähän sisäpolitiikan aseena, että hän niin kuin on sen verran cowboy kuitenkin, vaikka onkin tämmöinen vasemmistoliberaali, että hän sen pistää hävittäjät taivaalle ja ampuu näin, että hän ei pelkää kiinalaisia eikä ufoja. Kyllähän se on niin kuin antanut hänelle siis, sisäpoliittista potkua, plus sitten tämä niin kuin, tavallaan jenkithän tykkää kyllä spekuloida tällä niin kuin ufokulmalla, siellä löytyy heti niin kuin, satoja videoita niin kuin tästä aiheesta, oliko ne sittenkin ufoja, niin. Ja nyt vihdoinkin smoking gun, joka osoittaa, että täällä on aina vuosikymmeniä niin kuin lennelty. Niin ja miksei, kyllä se, totta kai se voisi olla alieni. Se, niin kuin, se tuntuu absurdilta sanoa, mutta... Ei kannata mitään sulkea pois niin, kuitenkaan. Miksei se voisi olla ihan hyvin, ei tietenkään nämä nyt varmaan ole, koska jos se on made in China painettu sinne jonnekin, niin se ehkä ole niin ja sitten mun mielestä tässä kannattaa myös niin kuin huomioida tätä maailman aikaa.
mikä meillä on, että Venäjä on hyökännyt Ukrainaan ja sitten myös on puhuttu länsimaissa demokratian niin kuin murentumisesta monin osin niin kuin Unkarissa ja puheen koveneminen, polarisaation lisääntyminen, eli rinnakkais tai niin kuin vastakkainasettelua esimerkiksi Yhdysvalloissahan on tosi paljon, niin kuin, että eletään tämmöistä epävarmuuden aikaa ja sitten sellaista niin kuin korona ja erilaiset taudit ja muuta. Että siis, kyllä mä uskon, että täällä on just nämä valtiot on tämän taustalla kuin sitten joku tämmöinen objekti tuolta avaruudesta. Mutta niin kuin sanottiin, ei sitä voi niin kuin ulos sulkea myöskään. Mutta siis sitä mä tässä mietin, että kun en ole kansainvälisen politiikan varsinainen asiantuntija, että miten raskauttavaa se on, että Kiina on päässyt Yhdysvaltojen ilmatilaan tämmöisellä pallolla. Mm. Onhan se esimerkiksi Elon Musk, joka ei sen tässä ole vielä valtio, niin hän on tämän Starlinkin pistänyt pyöriin, niin kuin siellä on niin kuin satoja ilmeisesti niitä satelliitteja. Niin. Sitten, eikä ne niin kuin katso sitä, että onko ne niin kuin Ukraina yläpuolella vai ei. Ja itse asiassa Elon Musk hän poisti näiltä Starlinkeltä, että niitä ei saa käyttää taktisia Ukrainan niin kuin ohjuksen suuntaamiseen. Että. Niin. Mut siis ei kukaan niinku antanut Elon Muskille lupaa pistää niitä pyöriin maata kiertävällä radalla. Eli on tässä niinku kyllä vähän tämmöistä kaksinaismoraaliakin siis siinä, että jos sä menet tuolla stratosfäärin ulkopuolella, niin onko se enää niinku jenkkien ilmakehää. Niin oliko se niin korkealla se pallo? Siis se oli ne oli jo niin korkealla, että siinä piti käyttää vähän niin kuin ekstra propulsiota, että päästiin niin korkealle. Onko tässä muuten joku lainsäädäntö? Mä en tiedä. Eikä avaruuttahan ei kukaan omista. Avaruus alkaa 100 kilometristä. Niin, ja se alkaa olla täynnä muuten romua. Eli siis se alkaa olla vähän ongelmat, että sinne heitetään niin kauheasti kamaa. Että, niin on. Siinä olisi vaaliteema vihreille. Otsoni Leijari and Soul 70s, että nyt puhutaan. Niin, vähemmälle sukupuoliasiaa ja enemmälle sitä avaruuden siistimistä. Avaruusromua. Ja sitten tapaa siellä ystävään kato. Nehän voi olla ihan mukavia ne avaruusoliot. Kyllä, ja ne on hyvässä uskossa. Ne on myöskin vähemmistö. Niin. Mutta Suomessahan oikeasti Ilmatieteen laitoshan kehittää tällaista avaruusromun kerääjää. Hienoa. Niillä on oikeasti sellainen systeemi, mitä, mä en tiedä onko se on valmis vai onko se vaan vielä valmistumassa, mutta se on semmoinen. Onko se nyt satoja metrejä pitkä semmoinen piuha, joka ammutaan sinne avaruusromun joukkoon ja se on menossa ulkoavaruuteen. Ja siinä on valtava magneetti, joka kerää tätä avaruusromua itseensä ja sitten se vie sen kauas. Mitä tämä avaruusromu on? Satelliitteja. No, kiertää näitä satelliitteja. Kun siellä kiertää satelliitteja, jotka sitten lakkaa toimimasta, niin siellä ne vaan jatkaa pyörimistään kiertoradalla. Kai ne lopulta syöksyy maahan, eikö ne syöksy? Siis kyllähän painovoima vetää ne sitten. Niin, mutta jos ne on tarpeeksi korkealla, niin ne siitä tipuu. Niin, että ne vaan leijuu siellä. Mites muuten nämä esineet vielä sen verran objekteista, lautasista, mitä ne nyt onkaan, niin ilmeisesti niissä ei kuitenkaan ole ihmisiä kyydissä, vaan että ne on jotain tarkkailua. Mutta eilineitä voi olla. Nämä pallot. Niin, tämä pallot tai mikä. Niin, mutta ei ole vielä kaikkia kerätty sieltä. Mikä olisi siistiä, ne pallot ilmaa, sitten siellä olisi niinku maiden lippuja, tiedäks, sitten olisi Kiinan lippuja ja näin, ja sitten kun se ammutaan just tämä niinku pallo alas, niin. Kiina sanoo, ei sulla me. Niin, joku muu, ei me oltaisi niin tyhmä, niin. Että laitetaan samalla. Niin. Se voi hyvin olla näin. Oliko Samilla jotain? No ei ihan tässä tuore aihe, johon ette valmistautunut, mutta tiedätkö, mikä on niinku nuorten tai ei-äänestä, niin ihanne hallitus. Se on Riikka Purra, pääministeri. Ai siis semmoista, jotka ei äänestysiässä vai? Ei, jotka ei ole vielä äänestäneet, eli käytännössä nuoret. Niiltä on tehty kysely. Niin suosikkipuolue on Persut, 30%, eli Riikka Purra, pääministeri. Sanna Suuri, valtiovarainministeri, ja sitten Maria Ohisalo, eli vihreät, kolmantena. Eli oliko sitten ulkoministeri, että kuinka hyvin semmoinen hallitus toimisi. Haluaa siis Persut, demarit ja vihreät samaan hallitukseen. Niin, ne on kolmeksi suosituinta puoluetta nuorten keskuudessa. Ai jaa, aika se ihmeellistä. Olisikin mielenkiintoinen hallitus. Sehän ei ole mahdollinen. Sanna Suuri on sen jo ilmoittanut, että näin tämä ei tule toteutumaan. Niin, sehän on jo ilmoittanut. Vasemmistoliittohan ilmoitti, demarit ilmoitti, ja muistaakseni, oliko vihreät myös, ilmoitti tässä, siitä on joku reilu kuukausi, että perussuomalaisten kanssa emme mene.
Ja RKP ilmoitti, että on erittäin epätodennäköistä, että olisimme samassa hallituksessa perussuomalaisten kanssa, joka tarkoittaa suomeksi sitä, että he ovat perussuomalaisten kanssa samassa hallituksessa, jos ruotsin kieli asema turvataan siellä, se riittää heille. Millään mulla ei lopulta mitään väliä. Kyllä, mutta sitä mä niinku jäin miettimään, kun sitä vähän spekuloitin sen verran tästä, niin. Tästä niinku, näiden puolueiden ilmoituksesta, että perussuomalaisen kanssa ei mennä, niin onko se taktisesti... kannattiko se vai eikö kannattanut? No siis toi Marihan imuroi niinku vasemmisto ja vihreiden äänet, että tavallaan tämmöinen niinku omiensa murhana, se on toiminut hyvin ja tulee toimimaan hyvin, joo. Mutta siis noin niinku, muuten se oli kyllä niinku aika pöliä vetoja plus sitten niin, aika... Koska niinku... demareille ja perussuomalaisilla on, siis jos miettii niinku äänestäjäthän suurin osa on liikkuvia äänestäjiä, suurin osa ihmisistä ei ole mitään, että minä olen kokoomuslainen sydämestäni ja mitään muuta ei kelpaa. Mä muutenkin, jos on tämmöisiä henkilöitä, että vasemmistoliittoja en... kavera kokoomuslaisten kanssa, ne on jotenkin just tämmöisiä rajoittuneita jollakin tavalla siihen maailmaan, mutta mä aina suhtaudun tuommoiseen niin kuin epäilevästi. Mut siis tosiasia on kuitenkin se, että paljon enemmän siis perussuomalaisilla demareilla, myös perussuomalaisilla kokoomuksella, niillä on aika paljon siis samanlaisia äänestäjiä. Niin. Toisin kuin taas vaikkapa vihreille ja perussuomalaisille, hirveän paljon ei ole liikkuu. No Riikka Purrahan on itse asiassa entinen vihreä. Niin, tai kyllä, niin kyllä. Vihreitä ainakin vihreitä äänestänyt. Ja nyt se meni, niin kuin, ja tiedän muitakin tämmöisiä vihreitä, että aika suuren loikan ovat tehneet. Kyllä. Mä äänestän vasemmistoliittoa heti, kun ne ajaa 20% tasaveroa Suomen ansiotulossa. Saat odottaa aika kauan. Joo, pidätä hengitystä vaan. mä olen liikkuva äänestäjä siinä mielessä. Okei, olisiko tämä tässä? Palataanko me taas sitten tosiaan tällä viikolla, että tämä oli ainoa viisasteluklubi, niin me palataan ensi viikolla ilmeisesti asiaan sitten. Nonne. Sekä teille. No niin, hei, kiitoksia. Ja tosiaan, niin kuin Sami tässä jo hyvin älykkäästi huomasi, niin tämä lähetys tuli Afrikasta. Todennäköisesti hakattu.